Tässä on tämmönen 74 malli Tatsuni 2x2. Ja ollut suolattomalla alueella ja ruostetta siinä ei oo. Ja harvinainen kun ei oo ruosteessa, niin koneet pyörii ja pelaa, kaikki toimii, kulkee. $260 setaa ja sisältä on alkuperäinen. Missähän se nappi oli? Takapenkki kunnossa. Takakonkki. Tämmönen peli. Kokonaan orkkis ja ei ruostetta ja autolla pääsee ajamaan suoraan ja kilvet saa varmaan saman tien, että kun ei tarvii muuta kuin käydä konttorit hakemassa. Ja tämmönen